Hei vaan kaikille. No niin, mä teen tätä nyt perjantaina myöhään illalla. Ja syy, miksi mulla on silmäkulmassa tommonen mustelma, ei ole mitenkään muuta kuin itse aiheutettua. Eli jotka nyt on seurannut mun kanavaa, niin mä oon ehkä voinut mainita, että mulla puutuu jalat. Tai sitten en oo. No, anyways, mä olin menossa tiistaina apteekkiin ja sitten mulla rupesi niinku puutuu jalat enemmän ja enemmän. Ja no sittenhän ne lähti lopulta täysin alta, että kaadun useamman kerran. Ja ihanat ihmiset auttoi mut apteekkiin, josta soitettiin sitten mulle taksi. Pääsin taksilla kotiin ja olin täällä hetken aikaa, totesin, että joo, että se mun oireisto ei lopu, eli se oli sellaista kramppailua ja vähän yökkäilyä ja tällaista. Ja mies soitti ambulanssin mulle illalla. Mä olin sitten sen illan ja seuraavan yön. Ja keskiviikkona tulin kotiin ja torstaina olin yksin kotona. Mä olin tehnyt aamupalan, itselleni jo tonne jääkaappiin illalla. Ja sitten vaan vähän liikaa tein vissiin asioita, hain peittoja ja kaikkea tällaista, kahvia. Ja mulla lähti jalat yhtäkkiä alta, niin nyt mulla on toi silmäkulma musta. Ja jalkaan tuli uusi mustelma. Mutta niin, nyt pitää vaan ottaa iisisti ja levätä. Ja joo, ei siinä mitään. Pikkuhiljaa tässä taas opiskellaan tätä elämistä, että mun pitää nyt vaan ottaa iisisti ja keskittyä paranemiseen ja lepäilyyn, että lääkärit on tutkinut, veriarvot pitäisi olla kutakuinkin ok, CT on ok, EEG on normaali, epilepsiahan mulla on taustalla, se voi vaikuttaa asiaan, mutta joo, no aika näyttää, mutta joo. Jos te tykkäsitte videosta, niin peukuttakaa, jos otuus mun kanavalla, niin pistä tilaukseen, jos tuntuu siltä. Ja kommentoida saa, mä kyllä luen ja osaan vastaankin, jos ne on asiallisia. Ja käy korkkaus, mitä muuta sisältöä mulla on. Ja mä ehkä päivittelen mun tilannetta vielä, jos näyttää siltä, että paranneminen pitenee. Ja joo, mukavaa viikonlopun alkua kaikille ja seuraavaa viikkoa ja nähdään mun seuraavassa videossa. Moi moi!